Ne mu päätti uimalaan tän uimaan. Siellä oli vettä. Maata päin. Tulkaa tänne itikkaa, tulee tänne itikkaa. Mä huusin ne, että toinen kuokki. Heillä opettaja lensi. Heillä ei puntsuka. Tukulta jo loppotitön. Tätä mennä tätä tämmöitä ja vietin tukelta ja on tykkynyt sinne häkkiin. Joo joo, tukelta ja tämä. Oho, tämä kouluopettaja pullee meitä kalla uipi. Hei kalla men. Mä patitin tänne, että nukkuu tiellä kohta. Tiellä tässä kaloja on. Pelluteita löytyy tätti, muovitätti. Nui, nui, minkä se tykkö. Olisiko tätti tykkönä? Siellä oliko tätti kotona? Olihan tätti kotona. Tätti muisti ottaa antirekamamunia, että ne taat tahavat. Oho, minä tein sinut. Oho, tässä on jo posti. Tästä nappasin viemään sen. Tämä lepukkeita ulutuima. Ja mun pääsi. Uimaan. Oho, men päätin uimaan nytten. Hella mailla iku kouluopettaja. Tempi tuli pinte.